Tervetuloa Taitaja 2023 tapahtumaan. Tervetuloa tänne Espooseen, missä vietetään Taitajan Tokaa-päivää, joka kuitenkin on ensimmäinen kilpailupäivä. Tervetuloa tänne Taitajan Tokaan kisapäivään. Ja musta tuntuu, että koko Suomi on täällä Espoossa tänään. Aivan huikea määrä porukkaa. No niin, viimeistä viedään täällä Taitajassa, mutta nyt jäädään kuitenkin fiilistelemään, mitä kaikkea ollaan koettu nämä viimeiset päivät. Moikka! Tervetuloa vuoden 2023 Taitaja 9 kilpailuun. Sitten meidän taitajakisan voittaja tulee Joensuusta, eli ryhmä Muukkonen. Onneksi olkoon, hurja! Hyvä Joensuu! Kiitoksia Omnialle. Otamme kapulan mielellään vastaan ja viemme tätä erittäin tärkeää viestiä kilpailujen perinnettä Kuopiossa ensi vuonna sitten eteenpäin. Mutta on vielä yksi aika merkittävä palkinto jaettavana. Taitajien taitaja 2023. Voittaja on Viljami Turve. Putkiasennus!